Taigakoru on Rovaniemellä ja Sodankylässä 32 vuotta toiminut kultasepän alan firma, joka on erikoistunut matkailusegmenttiin, eli meidän asiakkaat on varmaan 75% matkailijoita eri puolilla Lappia ja pääkaupunkiseudulla. Meitä on töissä ympäri vuoden noin 10 hengen molemmin puolin ja toimitaan 3 eri toimipisteessä Rovaniemellä ja Sodankylässä. Nettisivujen ohessa, jota on harrastettu 2000-luvun alusta asti, niin lähdettiin sitten etsimään taloushallintaohjelmaa, joka sopisi meidän käyttöömme niin, että se olisi sellainen kokonaisuus. Eli se pitäisi sisällään kassatoiminnot, se pitäisi kaikki rutiinit ja siihen saataisiin liitettyä kirjanpito ja näin edelleen. Connection House sijaitsee lähellä Tampereen ydinkeskustaa Hämeenpuistossa Klingendaalin vanhassa tehdasrakennuksessa ja yritystoimintaa on tehnyt vuodesta 1998 asti ja tällä hetkellä Connection House työllistää 45 henkeä. Olemme tietyllä tavalla myyntitalo, erikoistuttu ollaan eri elinkeinoelämän edunvalvontajärjestöjen jäsenhankintaan ja eri jäsenpysyvyystoimenpiteisiin. Meisenet on toiminut meidän kirjanpitäjänä vuodesta 1999 ja sähköiseen kirjanpitoon siirryttiin vuonna 2011, mikä oli oikein hyvä päätös. Nyt olemme hypänneet sitten tähän sähköisen kirjanpidon käytäntöihin ja täytyy sanoa, että vaikka siinä on paljon opettelemista ja vieläkin rutiinit hakee muotoa, niin en missään muodossa takaisin enää lähtisi siihen vanhaan systeemiin. Koko ajan nähdään, missä mennään, koko ajan niin kuin liikutaan tositilanteen tasalla ja käytännössä niin ei tarvitse enää varata hyllykilometrejä sitä varten, että pikkufirmallekin, mitä niitä mappeja aikaisemmin kertyi, niin ne on kaikki siellä heti tallella. Ja kirjanpitäjän kanssa silloin tällöin istuessa niin on niin kuin oppinut senkin, että kuinka asioihin päästään sitä kautta sisälle, että sieltä ne kaikki dokumentit löytyy, kun porautuu. Nyt on helpompi seurata tietysti kuinka paljon tilillä on rahaa ja ihan ajan tasalla seurata, kuinka paljon on tulossa rahaa sisään asiakkailta ja sitten myös, että kuinka paljon on sitten siellä ostolaskuissa maksuja tulossa ja sitten ennakoida sitä kautta kassavirtaa. Seuraavana pykälänä on sitten ajaa yhteen meidän verkkokauppa ja tämä NetBaronin järjestelmä, että se seuraa hyvin varastotilannetta, joka on jonkin verran ulkomailla on ja on pitempiäkin aikoja ollut, niin sieltä on helppo sitten tarkistaa, että onko järjestelmään tullut laskuja, jotka pitäisi vähän nopeamminkin maksaa. Ennen kaikkea jo ennen kuin lähtee sinne lomalle, niin on helppo myös maksaa jo kaikki laskut siitä etukäteen ja sitten eräpäivänä ne rahat häipyy tililtä. Nyt olen tässä katsonut, että jos mulla menee aikaa tuon kuukausittaisen materiaalin kasaamiseen tuonne tilitoimiston käyttöön, niin ehkä mulla menee tunti, kun ennen sai varata päivän ja joskus, jos oli vähän jälkeenpäin selviteltäviä asioita, niin saattoi mennä 2-3 päivää. Esimerkiksi tänään maksoin noin 15 laskua ja siinä meni varmaan 2 minuuttia aikaa tarkastuksien kanssa. Riittää paremmin aikaa siihen oleellisempaan, eli sen uuden myynnin tekemiseen eikä asioiden jälkeenpäin seuraamiseen.